Ismo, hei! Täällä näin! Moro! Joo. Ei tän linjan yli Pissen kanssa. Tää. Mut eikö ne ole molemmat niinku saman baarin terasseja? Joo. Tää väli ei oo anniskelualue. Sehän tässä on mitään järkeä. Mä teen vaan mitä laki määrää. Eikö nyt kannattaisi yhdistää, että jokainen voisi juoda oman kaljansa missä haluaa? Ei toimi Suomessa. Se menisi ihan hirveäksi ryyppäämiseksi ja rälläämiseksi. Voi niin jumalauta. Oota, hei, mä tuun kohta. Skool vaan sitten. Hyvinhän se meni. Sit anna kätes. Mikäs tää on sitten? Määräys. Nyt mä näen, ketkä on maksanut ja ketkä yrittää tulla tuolta kadun puolelle. Okei. No, selvä, koska tämmöistä tussiahan ei kellään muulla Suomessa ole. Joo, moro. No, mikäs viivytti? Suomen laki. Otahan tosta. No niin, tästä se lähtee. All right. Hei jätkät, tulkaa tänne, hei, mä tarjoan, hei. No, totta kai. Apu. Ja Petra, mennään. Okei, mutta Suipponen, mä luulen, että meitä lastin kanssa päästä tolle puolelle. Kato, nää pitää juoda tässä, koska muuten menisi ihan hirveäksi ryyppäämiseksi ja rälläämiseksi. No, okei sitten. Skål. Hyvä. Älä nyt tulee yhtään sitä. Ei juomia vittiloi. Ai niin joo, kun täällä on kovempi kuri kuin keskitysleirillä. Hei, no niin, tulkaa mun perässä, mutta sit semmonen homma. Natsikorttia mä en nyt sit hirveästi vilauttelisi tuolla sisällä, nimittäin Abe Goldman menetti puolet suvustaan holokaustissa. Ihan vaan tieto. No kiitos, hyvin alkoi tämäkin nyt sitten. Nämä säännöt on tehty vaan ihan juomisen kohtuullistamiseksi. Jos vedätte ne kaikki nyt kerralla huivin, niin antaa mennä. Ai koko prikka vai? Voitte jos sinne maahankin kaata. Ei ne, että nyt tarvitse Todellakaan kahta mikään maa.